Jumalan rauhaa jälleen täältä Kaakkois-Aasiasta Filippiineiltä. Lyhyt katsaus Danielin kirjaan. Siinä on 12 lukua. Luvut 1. Kolme kuvat sitä, miten Daniel ja hänen toverinsa ja monet muut juutalaiset vietiin sinne Babyloniin. Nebukadnessar, joka oli Babylonin kuningas, näki unen suuresta kuvapatsaasta luvussa 2 ja Daniel sitten selitti kuvan tarkoittain. Se tarkoitti eri maailman valtoja. Sitten lopulta tämä kivi, joka murskasi, kivi, joka tuli ei ihmiskäden voimasta, joka murskasi nämä valtakunnat, tarkoitti Jumalan ikuista ja tarkoittaa Jumalan ikuista valtakuntaa. Sitten Nebukadnessar ylpistyi ja teetti kultaisen kuvapatsaan, joka siis kuvasi häntä ja jota piti sitten ihmisten kumartaa ja rukoilla palvoa. Ja sehän oli epäjumalan kuva. Danielin kolme toveria, Sadrak, Mesak ja Abednego, eli Hanania, Misail ja Asaria, ne kieltäytyvät kumartamasta tätä patsasta jostain ihmeellisestä syystä. Daniel ei ollut siellä sitten siellä paikan päällä. Hän tietenkään ei myöskään olisi kumartanut sitä patsasta. Heidän etsittiin rangaistukseksi tuliseen pätsiin, mutta Jumala teki ihmeen niin, että he eivät vahingoittuneet yhtään, puhumattakaan siitä, että olisivat kuolleet. Taas sitten nämä sotilaat, jotka heittivät tuliseen pätsiin nämä kolme juutalaista miestä kuolta. Ja vanhan testamentin apokryfisissä kirjoissa, joita ei pidetä Jumalan ilmoittamina, on sitten tämä teksti, että Herran henkeli viilensi tämän tulen, ja sitten kolmen miehen kiitosvirsi tulessa. Ja neljäs henkilö siellä tulessa oli näytään kuin Jumalan poika. Todennäköisesti sitten Jeesus näki hyväksi ilmestyneelle miehille. Sitten luvussa 4 kuvataan sitä, miten Nebukadnessar näki unen suuresta puusta. Daniel selitti unen. Ja oli järkyttävä selitys, että 7 ajaksi, todennäköisesti 7 vuodeksi, Nebukadnessar tulisi menettämään ymmärryksensä ja sitten elämään eläinten joukossa. Ja näin sitten tapahtui. Ja lopulta sitten Jumala armahti Nebukadnessaria. Hän sai ymmärryksensä takaisin ja nöyrtyi Jumalan edessä. Ja korosti sitä, että Jumala on kaikkivaltias ja hän sitten päättää, ketkä hallitsevat kansoja. Sitten luvussa 5 Belsassarin pidot, seinällä ilmestyneen kirjoitus, joka oli tämä jakeessa 25-28. Mene, tekel ufarsi. Jumala on laskenut sinun valtakuntasi päivät ja tehnyt sinut siitä lopun. Sinut on vaala punnuttu ja köykäiseksi, siis kevyeksi havaittu. Sinun valtakuntasi on jaettu ja annettu medialaisille ja persialaisille. Kuningas Belsassar sitten puetti Danielin purppuraan, panetti hänen kaulaansa puunsa käännyt ja julisti, että hänestä tulisi valtakunnan 3. mahtavin mies. Mutta samana yönä hänet surmattiin. Ja sitten medialainen Darin Javes sai valtuunsa valtakunnan ollessa noin 62 vuoden ikäinen. Sitten Daniel oli yksi 3 valvojasta, oli 120 satraappia, eli ehkä maaherraa. Daniel oli, koska hän palveli koko syöpästä Jumalaa, etevämpi muita valvoja ja satraappeja. Toiset valvojat ja satraapit tulivat kateellisiksi ja yrittivät saada hänet kiinni virkavirheestä, eivät saaneet. Ja sitten Danielin Jumalan palveluksesta, siitä, että hän 3 päivässä talonsa, jonka katto, huoneen ikkuna, olivat
avoinen Jerusalemiin päin, laskeutui polvilleen rukoille ja kiitti Jumalaa. He sillä tavalla viekoittelivat kuningas Darjavesta, että hän sitten vahvisti kielon, että kuka ikinä 30 päivän aikana rukoilee jotakin yhdeltäkään Jumalalta ja ihmiseltä paitsi kuninkaalta, ainoa heiluttava leijonien luolaan. Darjavis tuli murheelliseksi. Hän sitten sanoi jakeessa 17 Danielille, sinun Jumalasi, jota lakkaamatta palvelet, pelastakoon sinut. Ja näin todellakin tapahtui. Jumala lähetti enkelinsä ja sulki leijonien kidan tuossa 23. Daniel sitten nostettiin luolasta ja kuningas käski tuoda miehet, jotka olivat syyttäneet Danielia ja heitä heidän vaimoineen ja lapsineen leijonien luolaan. Ja ennen kuin he rehtivät luolan pohjalle, niin leijonat jo surmasivat heidät. Ja kuningas Darjavis sitten kirjoitti kaikille kansoille, kansakunnille ja kielille valtakunnassaan, että kaikkien siellä oli vavisten pelättävä Danielin Jumala. Sitten Danielin näyt luvuissa 7-12. Luvussa 7, 4 petoa ja ihmisen poika. Äidin isäni Tapio Nousiaisen raamatutkijan mukaan ensimmäinen peto leijona, jonka siinä tarkoittaisi Iso-Britanniaa ja Yhdysvaltoja. Toinen sitten karhua. Venäjää ja Neuvostoliittoa, sitten neljästävä panteri, neljä päätä ja neljä linnun siipää, niin tarkoittaisi Kiinaa, Intiaa, Indonesiaa ja Pakistania, neljää väkirikasta Aasian maata. Ja sitten neljäs peto tätä antikristuksen valtakuntaa, joka tulee sitten käsittämään koko maailmaa. Sitten luku 80 pässistä ja kukista. Kuvasti ilmeisesti Persian muinaista valtakuntaa sitten kukki tätä lyhytaikaista Makedonian ja Kreikan valtakuntaa, joka ulottui sitten Kaakkois-Euroopasta pitkälle Etu-Aasiaan, jota hallitsi tämä kuningas Aleksanteri Suuri. Sitten luvussa 9 Daniel rukoili Jerusalemin puolesta. Sitten sai näyntä 70 vuosiviikosta. Siinä verrattiin myöskin voideltuun ruhtinaaseen ja sitten nähtiin, että jäi vielä yksi viikko. Voideltu ruhtinaas tietysti Jeesus Messias ja yksi vuosiviikko, jonka monet herätyskristilliset helluntailaiset ja karismaattiset raamatun tutkijat opettajat uskovat tarkoittavan sitten suurta ahdistusta ja antikristuksen valtakuntaa aikojen lopulla ennen kuin Jeesus sitten tulee perustamaan uudenlaisensa valtakuntaa. Luvussa 10 näkyy Hidekian virran rannalla. Ja sitten luvussa 11 etelän kuningas ja pohjoisen kuningas voivat tarkoittaa Egyptiä ja Syyriaa. Ja sitten tosin siinä lopussa sitten verrataan tai ilmeisesti viitataan antikristukseen ja hänen hyökkäykseensä Israelia vastaan. Ja sitten luvussa 12 ylös nousemussa lopun aika. Jakeet 2 ja 3. Monet maantumussa nukkuvista heräävät, toiset iankaikkiseen elämään, toiset häpeään ja iankaikkiseen kauhuun. Ymmärtäväiset loistavat niin kuin loistaa taivaan kansi, ja ne, jotka johdattavat monta vanhurskauteen, loistavat niin kuin tähdet aina ja iankaikkisesti. Ja sitten vielä jakeet 10-13. Monet seulotaan, sulatetaan ja puhdistetaan, mutta jumalattomat harjoittavat edelleen jumalattomuutta, eikä yksikään jumalaton käsitä tätä. Viisaat sen käsittävät. Siitä ajasta lähtien, jolloin jokapäiväinen uhri lakkautetaan ja hävityksen kauhistus asetetaan paikoilleen, on kuluva 1290 päivää. Autua se, joka odottaa ja saavuttaa 1290
335 päivää. Tämä voi joidenkin raamatun tutkijoiden mukaan viitata siihen, että Harmageddonin taistelun ja sitten varsinaisen tuhatvuotisen valtakunnan alun välillä olisi 75 päivää, siis noin 2,5 kuukautta. Mutta sinä kulje sinä tiesi loppuun saakka, lepää sitten ja nouse osaasi päiviä.